käydään läpi tekijänoikeus tekoälyn opetuskäytössä ja kehittämisessä. Tekoäly tuo monia mahdollisuuksia, mutta mitä laki sanoo tekijänoikeuksien näkökulmasta sen hyödyntämisessä opetuksessa? No vastaus on aika yksinkertainen. Tekijänoikeuslakia mukaan lukien opetusta koskevat pykälät sovelletaan myös tekoälysovellusten opetuskäyttöön. Vaikka tekoälyn käyttö tarjoaa todella monia mahdollisuuksia, meidän pitää ottaa huomioon siihen liittyvät tärkeät tekijänoikeuskysymykset. Nämä kysymykset jakaa vastuuta kahden ryhmän kesken. Mitkä nämä vastuuryhmät on ja mitä niiden pitää tehdä tekijänoikeuksien varmistamiseksi? Ensimmäinen ryhmä on koulutuksen järjestäjät, eli esimerkiksi kunnat, kuntayhtymät, säätiöt, osakeyhtiöt ja niin edelleen. Niiden vastuulla on huomioida tekijänoikeuskysymykset jo siinä vaiheessa, kun tekoälysovelluksia ja järjestelmiä hankitaan, otetaan käyttöön ja hallinnoidaan. Lisäksi niiden pitää järjestää henkilöstölle ohjeistus sekä tarvittava täydennyskoulutus tai perehdytys. Toinen ryhmä on kasvatus- ja opetushenkilöstö, eli esimerkiksi opettajat ja koulunkäynnin ohjaajat. Niiden pitäisi omassa työssään, eli opetuksessa ja sen valmistelussa, noudattaa oman koulutuksen järjestäjän antamia ohjeistuksia. Eli vaikka tekoäly tarjoaa uusia työkaluja, niin koulutuksen järjestäjien pitää huolehtia lainmukaisesta hankinnasta sekä dokumentoinnista ja koulutuksesta henkilöstön pitää noudattaa näitä ohjeita. Miten tekijäoikeuslaki suhtautuu tekoälyn luomiin tai sen avulla kehitettyihin tuotoksiin? Tekoälysovelluksiin ja tekoälyavusteisiin tuotoksiin sovelletaan samoja tekijänoikeudellisia säädöksiä kuin muuhunkin opetustoimintaan. Mutta pelkkien tekijänoikeuksien lisäksi meidän pitää kiinnittää erityistä huomiota palvelun käyttöehtoihin, varsinkin hankintavaiheessa. Koulutuksen järjestäjän kannattaa tarkistaa tekoälysovellusten hankinnan yhteydessä se, että käytetäänkö palveluun syötettyjä aineistoja palvelun tuottajan omassa tuotekehityksessä, eli koulutusdatana. Eli jos opetuksessa käytetään tekoälyä ja ope syöttää siihen materiaalia, onko siinä riski, että tämä materiaali päätyy tekoälyfirman koulutusdataan? Entä miten koulutuksen järjestäjän pitäisi reagoida tähän? No tämä on just se todellinen riski. Esimerkiksi jos opettaja syöttäisi kustantajan maksullista oppimateriaalia ilmaiseen tekoälypalveluun, se voisi päättyä tai todennäköisesti päättyy osaksi mallin koulutusdataa. Tekoäly voisi oppia siis tästä ainutlaatuisesta sisällöstä ja sen pedagogisesta rakenteesta. Myöhemmin kuka tahansa voisi pyytää tekoälyä luomaan just samantyylisiä tehtäviä tai materiaaleja. Tämän seurauksena tekoäly saattaisi tuottaa ilmaista materiaalia, joka kilpailee suoraan alkuperäisen maksullisen kirjan kanssa. Tämä heikentäisi kirjan markkina-asemaa ja aiheuttaisi suoraa taloudellista vahinkoa sekä kustantajille että tekijälle. Tämä on yksi syy, miksi koulutuksen järjestäjän pitää huolehtia selkeistä linjauksista kasvatus- ja opetushenkilöstölle. Tärkeä suositus on se, että opetuskäytössä käytetään tekoälysovelluksia, jotka eivät käytä aineistoa firman omaan tuotekehitykseen. Jos sovellus sen sallii, syötetyn aineiston käytön estäminen koulutusdatana on tärkeä juttu, ja tämä esto pitäisi tehdä ennen sovelluksen käyttöönottoa. Eli päävastuu on koulutuksen järjestäjällä. Sen tulee tarkistaa käyttöehdot ja suositella opetukseen sovelluksia, jotka suojaa tekoälylle syötetyn datan. Tekoälyhän tuottaa itsekin sisältöä. Eli meidän pitää käsitellä tekijänoikeuden ydinkysymys, kuka omistaa ja mitä. Miten laki suojaa henkilöstön ja oppijoiden työtä suhteessa tekoälyn luomaan sisältöön? Oppijoiden ja henkilöstön tekemät työt, jotka ylittää teoskynnyksen, on tekijänoikeudella suojattu ja niihin sovelletaan ihan samoja sääntöjä kuin muihinkin teoksiin. Sen sijaan tekoälyn tuottama sisältö on eri juttu. Tekoälyn tuottama sisältö ei yleensä saa tekijänoikeuden suojaa, kun se ei täytä sitä ihmisen luovan työn kriteeristöä. Jotta sisältö saisi suojan, sen pitäisi olla pääosin ihmisen luomaa ja täyttää teoskynnyksen vaatimuksen. Siksi onkin hyvä olla avoin.
Tekoälyllä kokonaan tuotettu sisältö, jota ei ole muokattu, kannattaa merkitä selvästi, jotta käyttäjät tietää sen alkuperän. Entäpä sitten se data, jolla tekoälyä koulutetaan? Onko teosten käyttäminen koulutusdatana sallittua opetuksessa? No ei ole automaattisesti sallittua. Teosten käyttäminen tekoälyn kouluttamisessa ilman teoksen tekijäoikeushaltijan lupaa on kielletty. Vaikka tekoälysovelluksen käyttäminen ei automaattisesti tarkoita tekoälyn kouluttamista, koulutuksen järjestäjän pitää arvioida tämä tilanne tekoälysovellusten hankinnan yhteydessä. Toinen mahdollinen asia on sellainen, jossa opetustoiminnan yhteydessä oppijat kouluttaa tekoälyä. Tällöin on ihan ehdottoman tärkeää käyttää vain sellaista aineistoa, johon on lupa, ja opettaa siinä samalla oppilaille tekijänoikeustietoisuutta. Tähän sallittuun materiaaliin kuuluu esimerkiksi teokset, joiden tekijänoikeudellinen suoja-aika on päättynyt, eli ne on public domain materiaalia, tai ne on julkaistu kouluttamiseen soveltuvalla lisenssillä, niin kuin CC0 tai MIT-lisenssi. Siinäpä oli tämän kerran paketti, eli tiivis katsaus tekoälyyn ja tekijänoikeuksiin.